aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskut täällä. Ja nyt tää on toinen yritys, kun me yritän tehdä tätä energiajuomatestailua. Mulla alkoi äsken naurattaa niin vitusti, kun tuo mun kaveri naurattaa tuossa. Mutta nyt olisi testi sitä ensimmäinen energiajuoma, mikä tässä fanipostissa tuli. Elikkä XS Power Drink Tropical Blast, niin kuin näette tuosta. Ja tää designi on ihan tämmönen... Ihan siis niinku... Tässä on tämmösiä... Niinku tämmösiä aakkosia ainakin tässä näyttää olevan tuossa noin. Mutta tähän on kovinkaan paljon näitä värejä käytetty. Ja yksi hyvä plussa on se, että tää on kumminkin ruottista varmaan tää törkki. Niin tässä on suomenkieliset nämä tekstit. Elikkä täällä on kaikki nämä virvoitusjuoma, joka sisältää kofeiinia, B-vitamiinia, taurinia, maketusaineita, trooppinen maku, ainesosat, vesiä ja niin edelleen. Mutta tää on ihan hieno tää törkki, mutta annetaan silti 3-5. Ja nyt, ne on kaatanut tähän valmiiksi tätä juomaa ja mie ei maistakin tätä vielä. Mutta kumminkin, tää on tämmönen kuseenkeltainen ja tässä erottuu vähän tämmöstä jotakin muutakin. Tässä on vähän niinku kuseenkeltaisuus. Sitten tässä on oranssia, vähän täällä alla tämmöstä limeä. En tiedä tekeekö tää lasi tähän jotakin näitä lisää värejä, mutta kumminkin ainakin meikän näkökentässä näyttää olevan nyt tämmöstä oranssia, sitten kuseenkeltaista ja sitten vielä tämmöstä limeä, mutta kumminkin. Ja nyt itse asiassa voitais lähteä maistelemaan. Tää on ihan hyvää, vaikka tää on lämmintä. Ja niinku tää lähettäjä sanoi, että älä maista näitä lämpimänä, mutta mulla on ollut varmaan siis niinku kolme päivää tai kaksi päivää nyt tuolla pöydällä noita jollekin. Enkä mie jaksanut noita laittaa kylmään. Mutta tää lämpö ehkä saattaa tehdä tähän jotakin erikoista makua, mutta kumminkin tää on ihan hyvä makuinen. Tätä ehkä trooppiseksi voi ehkä niinku kuvailla tätä makua. Tai niinku trooppiseksi hedelmiksi, mutta mie en osaa sanoa kuvailla tätä makua. Teidän pitää itse maistaa, miltä tää maistuu. Elikkä luultavasti tätä saa ehkä ruottista. Kyllä varmaan saa, kun tässä on tää Pant 1 Öre. Tai mikä kruunu onkaan. Mutta kumminkin, mulla on tällä kertaa enempää. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Ja seuraavaksi olisi testissä siis tää Wildberry Blast. Elikkä tää sininen, mutta te näette sen ensi kerralla. Ja se on moro!